Meillä on Landtrekkien CSK-turnauksen päävastaava Miisa Nuorgam haastattelussa. Miisa, miten on tapahtuma soinut omalta osalta? No hyvin, kiitos. Vähän pienien kommelluksien kautta eilen päästiin aloittamaan turnaus, mutta muuten on kyllä sujunut kaikki hyvin. Saatiin ajoissa tapahtuma kasaan ja rakentaminen sujuu loistavasti ja muutenkin on ollut kaikilla varmaan aika hyvä fiilis. Sä oot tosiaan ton CSGO-turnauksen päävastaava. Mitä sun toimenkuvaan kuuluu? Alkukarsintojen järjestäminen, tiimien saaminen paikalle tänne ja niihin yhteydessä oleminen, että jos on jotain kysymyksiä tiimille, esimerkiksi milloin pitää olla paikalla ja millä sinne pääsee ja kaikista tämmöisistä asioista huolehtiminen ja sitten itse tapahtumassa vähän semmoinen seremoniamestari. Seremoniamestari on ollut mun hommani olla täällä, että meillä on ollut noin just nimenomaan, jotka hoitaa tekniikkaa ja servereitä on erikseen ja sitten on tämmöiset adminit, jotka pääasiassa valvoo turnauksia on erikseen ja mun tehtävä on ollut aika lailla olla yhteydessä joukkueisiin ja pelaajiin. Mitkä on sun lempihetket tästä tapahtumasta tälleen nytten päävastaava roolissa? Mitä jää muistiin tästä Landtrekistä sun osalta? No siis itse asiassa juuri äsken, ennen kuin tulin tänne yläkertaan Ylen haastatteluun, lähdin tonne omaan huoneeseeni tai tommoseen pieneen komeroon, missä patjani on. Ja löysin sieltä Menasen pari pelaajaa nukkumasta omasta sängystäni. Se oli ainakin yksi näistä parhaimmista hetkistä, mitä täällä on ollut.